Tervetuloa webinaariin. Haluatko aloittaa tietojen analysoinnin ClickSensellä? Ja tosiaan, kuka täällä on puhumassa, niin näytetään tuosta hetkisen vielä tuota kuvaakin. Niin Jyrkäisen Mikko ja on tosiaan Senior BI-konsulttina Climberilla ja myös kouluttajana toimin Clickille. Ja tosiaan reilu 10 vuoden kokemus konsultoinnista ja kouluttamisesta. Ja myös toimin tämmöisenä niin kuin autorisoituna, sertifioituna koulutuskumppanina Clickille päin ja myöskin Climberina. Ja tosiaan erikoistunut erilaisiin Click-teknologioihin, joita on nyt erityisesti nämä ClickView, ClickSense ja ClickSense SaaS ja Unprint ja oikeastaan koko tuoteperhe, mitä tuohon Clickiin sitten kuuluu. Ja taustana tosiaan on, että olen ollut Clickillä töissä ja sitten Clickin partnereilla ja nyt viimeisimpänä meidän Clickin eliittikumppanilla Climber. Agendana tässä aamussa olisi, että käydään ihan tosiaan tätä Click ja ClickSenseä läpi, mikä se ClickSense on ja miten se toimii. Ihan käydään niin kuin tässä slaideilla läpi ja myös näytän vähän demoa sitten siitä ja keskitytään enemmän siinä demossa sinne SaaS-puoleen, eli nimenomaan sinne vähän kuin uudempaan Clickin teknologiaan, mihin Clicki nyt sitten tietysti panostaa eniten. Tosiaan kysymyksiä voidaan ottaa vastaan sekä välissä että tuolla lopussa. Jos teillä tulee vain jotain kysymyksiä, niin antakaa vaan kuulua. Ja tosiaan käydään vielä sitten läpi lopussa, että mitä nämä Clickin koulutukset sitten tietureilla käytännössä tällä hetkellä on, mitä tulevaa nyt tässä tämän loppuvuoden puolella vielä olisi, minkälaista koulutusta saatavilla. No Clickistä lyhyesti. Täällä on tosiaan nyt sitten ajattelut, on englanniksi ja suomeksi vähän asiaa tässä, mutta toivottavasti ei haittaa. Mutta tosiaan Clickihän on tämän markkinajohtaja tämmöisessä niin kuin data discoverissa ja analytiikassa, erityisesti Pohjoismaissa. Ja tässä on pientä osviittaa näkyy noissa alla olevista käppyröistä, että mikä se niin kuin markkinatilanne on esimerkiksi Pohjoismaissa. Ja Clickki on perustettu, on ollut jonkun aikaa jo olemassa, vuonna 1993 tuli ensimmäiset ClickView-versiot. Itse aloittanut jostain versiosta 11. Ja nythän ne versiot menee aina tämmöisen niin kuin kuukauden ja vuoden mukaisesti, niin sekä Clickissä että molemmissa tuotteissa, ClickViewssä että ClickSensessä. Tuossa on hieman lukuja sitten, että tosiaan jos myöskin miettii, että kuinka paljon työllistää Clickia ja paljonko on asiakkaita ja missä kuinka monessa maassa Clickki on niin sanotusti käytössä. Suomessa noin semmoinen 1000 asiakasorganisaatiota. Ja hyvin partnerivetoinen. Mikä se Clickki tänään on? Tosiaan tuoteperheeseen kuuluu aika paljon asioita. Kuuluu, jos miettii silloin 1993, niin yhdestä tuotteesta lähdetty liikkeelle. On ClickViewstä, on tullut ClickSense, on Unprintingia ja nyt tietysti tämä niin kuin pilvimaailma tullut mukaan kuvioihin, mutta ei ole pelkästään niin kuin tuotetta. Clickihän tietysti käsittää sen koko tiedon organisoinnin, integraation ja analytiikan, niin kuin jos miettii niin end-to-end lähtöisesti, niin sieltä lähteestä aina siihen esitystasoon. Että ei pelkästään puhuta siitä esitystasosta, vaan nimenomaan se kaikki datan integrointi siellä taustalla eri lähteistä, tiedon tämmöinen niin kuin katalogisointi, soppailu, josta voidaan viedä myös tietysti muihin tuotteisiin eteenpäin sitä dataa, mutta sitten tietysti nämä Clickin omat data-analytiikat, mitkä on sitten niin kuin keskiössä siinä analyysin esittämisessä. No mikä ClickSense on käytännössä? Eli hän on niin kuin sanottu responsiivinen ja web-pohjainen BI kautta analytiikkatyökalu. Ei pelkästään raportointia varten, vaan ihan tämmöisen joustavaan niin kuin interaktiivisen visualisointiin luotu tuote. Ja
Nimenomaan se toimii helposti ja tehokkaasti useiden lähteiden niin kuin tiedonkeruussa. Okei, siinä on niin kuin ETL-työkalu, mutta sen niin kuin ne mahdollisuudet on aika lailla rajattomat. Et saadaan niin kuin erilaisista sisäistä, ulkoisesta ja isosta big data-lähteestä sitä tietoa haettua ja muokattua eteenpäin visuaaliseen näkymään. Ja tosiaan ClickSense perustuu tämmöiseen niin kuin assosiatiiviseen in-memory-teknologiaan. Se on sen koko Clickin core, edelleen siellä ClickViewssä, ClickSensessä. Eli moottorit siellä on niin kuin tavallaan samat, mutta sitten tuotteet on vähän erilaiset, kun niitä miettii. Käydään sitäkin tuossa läpi vielä lyhyesti, että mikä näiden niin kuin tuotteiden ero on. Mutta tavallaan se moottori ja core on siellä sama. Pistän tuosta pyörimään taustalle, mutta eli ClickSense perustuu tosiaan tämmöisiin niin kuin joustaviin katseen vangitseviin visualisointeihin, ja ne tekee tosiaan tästä analytiikasta helposti lähestyttävää, kommunikoitavaa, ymmärrettävää. Ja tosiaan niin kuin perustuu interaktiivisuuteen, ja niitä pystytään niitä visuaalista muokkaa sitten automaattisesti niihin tiettyihin parametreihin, joita on tavallaan tai asetettu siinä käytössä. Perustuu tämmöisen niin kuin raahaa ja pudota vision, niin kuin se tekeminen siellä hyvin helppoa, joustavaa siinä mielessä. Ja voidaan hyödyntää tosiaan millaisella web-työkalulla, laitteella, älypuhelimella, tabletilla, joka on sitten helppo viedä mukana erilaisiin vaikka kokouksiin tai vaikka kauppaan tai siellä varastossa. Hyödyntää sitä analytiikkaa. Ja lopulta voidaan toki koota niitä myös niin kuin eri tyyppisissä vaikka PDF, PowerPoint, Word raporteiksi ja lähettää niitä esimerkiksi ajastetusti eteenpäin sähköpostitse intranettiin internetin kautta. Esimerkiksi näille valikoodille vastaanottajille. Ja tähänkin on myös oma työkalunsa nprinting, josta nyt tässä ei sinällään puhuta, mutta tämä kuuluu yhteen Clickin tuoteperheeseen sitten. Tosiaan voidaan niin kuin nopeasti etsiä mitä tahansa tietoa sieltä datasta ja tavallaan myös nähdä ne niin sanotut harmaat alueet sieltä, ne tavallaan niin kuin assosiaation perusteella ja intuition perusteella lähteä hakemaan sitä dataa. Ja mitä nyt sitten ei osatakaan esimerkiksi suoraan kysyä, voidaan nähdä asioita sitten sitä kautta. Eli tuossa oikeastaan sitä korea. Versioista, nyt jos puhutaan niin kuin tästä Sensen-maailman versioista, niin on ja Enterprise-versiosta, niin on löytyy niin kuin Windows-pohjainen versio. Mutta nyt siihen, mihin Clickikin panostaa enemmän, on tietysti nämä pilvipalvelut. Ja Enterprise. Voi olla myös tämmöisiä hybridimalleja asiakkaalla, eli ollaan osittain siellä niin kuin on-premise-puolella, eli Windows pohjaisessa enterprise-ympäristössä, mutta sitten voi olla, että asiakkaalta löytyy myös tämä pilvi, tai ollaan siirtymässä enemmän sinne pilvimaailmaan. Ja toisaalta voidaan pitää myös tämmöinen hybridimalli myös käytössä. Tai olla sitten puhtaasti myös siellä pilven puolella. Ja siihenkin pilven on erilaisia versioita. On olemassa niin kuin tämmöinen niin kuin kevyempi business-versio ja sitten on erikseen tämmöinen niin kuin enterprise, kokonaisvaltainen ympäristö, missä sitten hoidetaan nämä käyttäjät ja kaikki skeduloinnit ja muut, niin kuin siellä periaatteessa on-premise-puolella. No sitten, miten se Click nyt sitten ClickSense tai ClickView toimii, mikä se toiminnallisuus siellä taustalla. Eli jos mietitään niin kuin sitä BI-maailmaa puhtaasti, niin sehän on enemmän tämmöistä niin kuin tavallaan esimallinnisesti tehtyä, vähän niin kuin tämmöistä niin kuin esivalmisteluun tehtyä polkua sinne raporttiin, josta me saadaan se vastaus toivottavasti
näillä meidän eri valinnoilla. Eli tavallaan se on niin predefined polku. Kun taas, ja jos puhutaan niin raportista, perusraportoinnista ja raportista. Siellä taas siellä klik-maailmassa, on sitten ClickView tai ClickSense, niin on enemmän sitä niin kuin, käyttäjän tai asiakkaan lähtöistä hakua. Eli totta kai sielläkin on ne tietyt lainalaisuudet, mitä täytyy tehdä pohjalle ja siihen tietomallinnukseen, mutta tavallaan kun tämä on kunnossa, niin me voidaan sitten lähteä tällä niin sanotusti intuitiolla hakemaan sitä, niitä insightteja, niitä näkymiä siitä datasta. Ja nimenomaan, että meillä ei ole sitä yhtä polkua välttämättä, mistä lähdetään hakemaan, vaan meillä voi olla justiin nämä harmaat tai niin kuin tuossa vasemmalla valkoiset alueet, mitä periaatteessa me siellä raportilla nähdä. Me voidaan lähteä myös niistä liikkeelle täällä klikkimaailmassa. Ja tämä on edelleen se niin kuin sen klikin tavallaan core ja se hienous, miten lähdetään niin kuin sitä tietoa ehkä sieltä hakemaan ja löytämään. Ja edelleen se core on siellä se moottori ja klikin moottori, joka sitten tavallaan käsittelee sitä tietoa tämmöisellä niin kuin eri steiteillä tai väreillä. Ja kun me siellä valitaan jotain, niin sehän on se meidän valittu, tämä vihreä valinta ja se assosio, mihin tämä tieto assosioi siellä on sitten valkoinen. Ja sitten on eri tasoisia harmaita näkymiä. Eli on vähän vaaleampaa ja sitten tummempaa harmaata. Ja niillä on sitten omat merkityksensä. Ja on jopa harmaa, jossa on sitten semmoinen selected excluded, eli tämmöinen niin kuin väkänen. Ja sehän tarkoittaa sitten sitä, että se on tavallaan se valinta, joka on tehty siihen ensimmäiseen valinteen liittyen, on sitten muuttunut näillä tarkennetuilla valinnoilla. Mutta pääasiassa niin kuin se on vihreä valinta, mihin se assosioi valkoinen. Ja sitten harmaa on sitten se kun vaihtoehtoinen siihen valintaan nähden. Ja tumman harmaa taas ei liity sitten tavallaan siihen valintaan ollenkaan. Eli nämä on ne stateit siellä klikissä edelleen. Sen on vaan tullut tosiaan erikseen tämä selected excluded, jos verrataan sitä ClickView-maailmaa. Joo, voisin tuosta esimerkinomaisesti näyttää lyhyen esimerkin, mitä tällä niin kuin haettiin. Eli tässä nyt verrataan sitten nimenomaan tätä klikin assosiatiivista mallia versus perus BI-kysellä. Yritetään demonstroida sitä näkymää. Eli kun me lähdetään täältä valitsemaan meidän filtereistä, tässä tapauksessa meillä on asiakastatusta, regioonaa, segmenttiä, asiakastietoa, tuotetietoa. Et kun me lähdetään valitsemaan täältä se vihreä eli valinta ja mihin se assosioi on ne vaaleet, mihinkä on se vaihtoehtoinen siinä, oli se vaaleanharmaa eli vaihtoehtoinen valinta, mihin tämä taas ei assosioi, oli se tummanharmaa. Eli tuosta kun mä teen sitten valinnan vielä, niin me nähdään sitten, että mitä ne meidän asiakastatuksella hopea, tai ketä on ne esimerkiksi ne asiakkaat, mitkä tuotteet, segmentit ja mistä regionasta ne löytyy. Kun taas täällä BI, perus BI-maailmassa, QR-pohjaisessa kyselymaailmassa, jos ei ole erikseen sitä määritelty, mehän ei nähdä silloin niitä niin sanottuja harmaita alueita. Eikö niin, me ei päästä lähteä sieltä sitten hakemaan niitä, että mitäs ne ei ollutkaan, mitä nämä on ja niin poispäin. Jos viedään se vielä täällä seuraavassa välilehdessä. Vielä se kysymys, että okei, mua kiinnostaa aika mun myyjät tuossa, että kenellä ei ole, nimenomaan kenellä ei ole esimerkiksi platinatasoisia asiakkaita. Eli kun me lähdetään tästä valitsemaan niitä platina, mutta nimenomaan se ei, eli se excluded, niin se vastaushan löytyy täältä harmaista alueesta sitten. Eikö niin? Me valitaan tästä, mihin se assosioi. Eli näillä myyjillä olisi silloin tämmöinen kuin platina
asiakkuus, mutta sitten jos minua kiinnostaa, kenellä ei ole, mä voin lähteä täältä hakemaan niitä tietoja ja sitten minkälaisella statuksella heillä esimerkiksi on näitä asiakkaita. Otetaan toinen esimerkki. Avataan tuosta siitti. Ja tässä siis on tämmöinen niin kuin ihan perus, hyvinkin perusnäkymä, analytiikkanäkymä, jossa on siis ihan vain filtereitä ja muutama graafi. Mutta tässä taas niin kuin demonstroida sitä, että mitä me voidaan nähdä täältä eri valinnoilla. Eli näkyy tässä niin automerkkejä, malleja ja värejä, ja on jopa jo vuosilukua, ja sitten hiukan statistiikkaa siitä, että paljonko kappaleita on varastossa ja mikä on niiden euromääräinen arvo esimerkiksi. Ja sitten meillä on täällä tämmöinen niin kuin kierto tavallaan tieto, weeks in stock. Ja sitten me lähdetään täältä autokauppiaana esimerkiksi tarkastelemaan, kiinnostaa nämä Volvot. Mä näen tästä paljonko on varastossa ja mä huomaan myös, että ne ehkä kiertää ihan kivasti. Eli niillä löytyy myyntiä tämän esimerkin mukaan. No, mä myös näen tästä sitten, että mullahan on täällä jotain sitten vähän isompia lukuja liittyen tähän varastoon. Ja sitten mua ehkä kiinnostaa, että mitäs ne on. Eli mä voin lähteä täältä isommista luvuista sitten liikkeelle. Ja että ahaa, mulla on täällä esimerkiksi tämmöisiä malleja, jotka nyt sitten ei satu kiertämään ehkä niin hyvin kuin pitäisi. Ja erityisesti mä näen tästä nyt sitten, että meillä on täällä tiettyä mallia X-kappaletta, tiettyä mallia X-kappaletta, ja sitten mä voin vielä valita vaikka tuosta värinä, että ilmeisesti on nyt niin, että tämä punainen ei sitten meillä kierrä tai myy. Ja tätä kautta sitten lähtee miettimään jatkosteppejä siihen. Että tavallaan lähti niin kuin esimerkiksi niistä omista tuotteista liikkeelle ja niin kuin sitä peruskysymyksestä, päivittäisestä kysymyksestä, mä kiinnostaa, miten joku kiertää, miten mun tuotteet myy ja niin poispäin. Sitten mä lähdinkin niin kuin tarkastelemaan asiaa ihan eri vinkkelistä. Mä lähdinkin sieltä niin kuin, tavallaan sieltä stokista liikkeelle. Mä huomaan, että siellä on joku pielessä, esimerkiksi joku nousee vaan esille, että nyt tämä kiertoaika. Ja sitä kautta lähdin sitten tarkastelemaan tilannetta, että ahaa, tämmöistäkin on sitten meillä. Ja sitten pitäisi varmaan kun kampanja tai joku muu keksiä tälle tilanteelle, että saadaan tämä oikaistuksi. Mutta siinä on pari esimerkkiä, miten niin kuin tässä niin kuin filteroinnin kautta päästään niin kuin tilanteen tasalle ja miten se sitten toimii siellä. Mä palaan nyt tähän esitykseen. Ja oli puhetta siitä tosiaan mainintana, että miten nyt ClickView, ClickSense eroaa. Että tavallaan tuo sama assosiatiivisuus, sama tietomallina, se on sama. Että tietysti on jonkinlaisia ominaisuuksia on enemmän ja erilaisia graafeja ja näin poispäin näissä tuotteissa. Se kori on kuitenkin sama, moottori sama, toiminnallisuus sama, mutta ehkä enemmän se ClickView on perustunut siihen guide, eli se on niin kuin tavallaan määritetty siellä niin kuin tavallaan se konsultti tai tehokäyttäjä tai tämmöinen niin kuin skriptaaja on tehnyt sinne sen pohjan valmiiksi. Ja sitten ne käyttäjät pääsee sitä tutkimaan ja analysoimaan tällä esimerkin tavoin sitä tietoa. Sen se taas enemmän. Ja puhutaan enemmän tämmöisestä niin kuin avoimesta niin kuin tietoplatformista, tietoalustasta, jos me päästään niin kuin enemmän ja nopeammin käyttäjänä kiinni siihen datavisualisointiin. Otetaan nyt vaikka ne meidän Excelit tai muut tämmöiset tietofailit. Meidän ei tarvitsisi välttämättä siellä tietomallia tehdä niin tarkalla tasolla ja lähteä rakentamaan sitä skriptin kautta sitä asiaa, niin kuin ehkä siellä ClickView-maailmassa, vaan sen siellä me päästään nopeammin tietysti tuohon käyttäjänä siihen tiedon visualisointiin.
se on enemmän tosiaan se, tämmöinen niin kuin self-servinen ja toki myös enemmän mobiili, koska on kuitenkin tukea HTML. Ja tota, on enemmän sitä kautta myös tämmöinen niin kuin mobiilityökalu kuin esimerkiksi ClickView. No sitten muutama sananen tuosta itse SaaSista, miten se eroaa. Tuossa nuo esimerkit, mitä näytin, niin nehän oli siellä tota, Kliksen SaaSin puolella. Sinällään toiminnallisuus on sama. Siellä toki on enemmän ominaisuuksia kuin esimerkiksi sitten mahdollisesti siellä Enterprise-puolella. Siellä on aina viimeisin versio. Eli jos lähtisi tälle SaaS-polulle, niin siellä on aina se viimeisin versio, eli ei tarvitse välittää siitä niin kuin päivityksestä ja näistä rumpista. Ei tarvitse välittää tavallaan sitä datacenterien ja näiden, eli se kokonaiskustannus sitä kautta tulee kun halvemmaksi ja pienemmäksi. Ja tietysti ne datacenterit nyt tällä hetkellä, ne AWS-pilvisenterit löytyy Irlannista, mutta on niitä toki muuallakin. Mutta nekin on kasvamassa koko ajan, datacenterit. Ja toki se on, niin kuin, se on helppo, se käytettävyys ja konnektiivisuus on helppoa sinällään, jos vertaa niitä enterprise-maailman asioita, mitä pitää ottaa huomioon. Sinällään toiminnallisuus on sama. Se toimii samalla lailla muuten, vaikka ehkä ominaisuuksia on siellä sitten enemmän jo sitä kauttakin, että se on aina uusin versio. En hirveästi vielä katsottu sitä niin sanottua portaalia tai hubia, niin kuin sen siis puhutaan. Mutta siellä on tämmöisiä niin kuin erilaisia tiloja, puhutaan spaceista ja siellä enterprise-ympäristössä on streamit. Osa varmaan kuulijoista kuuluu näistä termeistä. Mutta tämä on se terminologia, spaceit, ja ne on tavallaan siellä on sun omia henkilökohtaisia spaceja, jonne sä voit luoda erilaista analytiikkaa, ja niitä voi sitten jakaa eri tämmöisiin jaettuihin tiloihin, ja toisaalta tämmöisiin niin kuin manage, niin kuin kehittäjän tiloihin. Ja sulla voi toki olla tietysti useampi rooli siellä näissä tiloissa. Vastaavasti tietenkin niin kuin striimeissäkin. Ominaisuuksista, mitkä natiivisesti siellä SaaSissa on, yksi on tämmöinen esimerkiksi tämmöinen niin kuin advisory, tämmöinen niin kuin chatbotti, jolle voidaan syöttää esimerkiksi tietoja, tai sanotaan kysymyksiä, ei tietoja, mutta voidaan kysellä näihin tietoihin perustuen erilaisia asioita. Suoraan vaikka tuosta mobiilista kännykälläkin, tiedän miksei, mutta tavallaan, että meidän ei aina tarvitse lähteä sinne suoraan siihen sovelluksen raporttiin, vaan me voidaan kysellä myös sieltä asioita vaikka, että mikä se myynti on tänään. Ja sitä kautta me saadaan tämmöisiä niin kuin nopeita vastauksia. Että jos ei tarvitse lähteä syväanalysoimaan sitä tietoa, niin tämmöinen botti auttaa siellä sitten siellä hubissa. Ja sitä kautta päästään toki porautumaan sinne tota, sovelluksiin. Tietenkin tämä mobiilituki. Löytyy omat applikaatiot sekä jos että Android-pohjaisia. Ja niillä päästään hyvin kiinni, sitten helposti kiinni siihen näkymään, missä sitten ikinä liikutaankaan. Ja myöskin saadaan näitä niin sanottua alertteja ja notifikaatioita helposti puhelimella, koska kaikilla kuitenkin se puhelin on, niin sitä kautta myös helppo nähdä sen päivän tilanne esimerkiksi, missä mennään ja mitä tänään. Näistä monitorista alerteista vielä, että siellä on erilaisia mahdollisuuksia siellä hubissa tosiaan niin kuin On tämä niin kuin pop-up alertointi, monitorointi, ja sitten myös hubissa voidaan nostaa erilaisia graafeja
joita sitten seurata esimerkiksi päivätasolla, kuukausitasolla. Että taas meidän ei tarvitse välttämättä sitä koko sovellusta avata aina, vaan avata tiettyjä graafeja sinne näytöllä, sinne hubiin, portaaliin, jota sitten seurata vaikka tosiaan päivätasolla. Ja antaa myös tämmöisiä alertteja. Ne alertit voi myös olla mobiilia. Voidaan mahdollistaa se, että tosiaan kännykkään saadaan sitten erilaisia virheilmoituksia tai erilaisia alertteja. Voi olla hyviäkin alertteja. Ne tarvii aina olla niin sanottuja fail-tyyppisiä alertteja, vaan voi olla myös hyviä alertteja. Joku on noussut, joku on laskenut. Ja toki sähköpostiin. Että niin kuin ne mahdollisuudet on. Mobiilisti, sinne hubiin ja sitten sähköposti esimerkiksi. No se itse hubi vielä, olen puhunut tuosta hubista, eli se on se niin sanottu portaali. Ja ClickViews Access Point, mutta täällä tosiaan Sensemaailmassa puhutaan hubista. Siellä on käytännössä ne sovellukset sitten, jotka pitää sisällään sen datan ja ne datan visualisoinnit. Et sen sovelluksen eli applikaation perustanahan on tietty tietomalli ja se skripti. Ja sitä kautta on tuotu dimensiot, erilaiset laskennat, jotka voidaan myös hyödyntää tämmöisenä uudelleen käytettävänä master itemina siellä eri kokonaisuudessa ja eri välilehdellä. Sitten on erikseen tuolla näkyy tämmöinen storit, niin kuin siitit ja storit. On oma näkymä tämmöiselle storille, jossa me voidaan niin kuin tehdä tämmöistä narratiivista kerrontaa, mikä perustuu siihen sun dataan. Eli tavallaan, jos nyt miettii PowerPointia, niin voitaisiin tehdä vastaavanlainen, mikä sitten julkaistaan sinne sovellukseen tavallaan omana tämmöisenä storina, joka voidaan myös jakaa toki eteenpäin. Ja sitten siellä on kirjanmerkit myös yhtenä, jolla voidaan sitten, joita niin kuin tavallaan nopeana työkaluna tehdä tämmöisen niin kuin esivalintoja tai tallentaa esivalintoja, josta sitten päästään nopeasti kiinni tiettyihin asioihin, mitä voidaan myöskin sitten jakaa eteenpäin. Että mistä lähdetään liikkeelle tyyppisesti. No demo. Tuossa näyttelinkin vähän demoa. Tuossa on vain kaksi esimerkkiä nyt. Mä näytän vaan tässä niin kun on tämä on-premise-ympäristö, jossa löytyy ne striimit, mistä puhuin. Niin striimithän näyttää täältä. Ja siellä on se work, mistä lähdetään luomaan sitä omaa sovellusta. Eli tämä on nyt se. Tämäkin totta kai voidaan hyödytään on-premisen pilven päällä ja eri datacentereiden päällä, mutta sitten on erikseen tämä niin sanottu Clicks and SaaS, joka näyttää sitten toisaalta täältä. Eli hubeissa on pienet erot. Mutta täältä löytyy siis tosiaan sitten tämä kotinäkymä, mistä löytyy ne sinun applikaatiot ja ne tavallaan näkymät, mihin sitten kullakin on oikeus. Löytyy se datan katalogisointi, eli me voidaan katalogisoida niitä meidän tietoja lähteä liikkeelle meidän niistä lähteistä suoraan, Excelit, mitä ikinä lähteitä, ja erilaisia kolleksioneita, mitä me voidaan tänne itsellemme esimerkiksi luoda. Löytyy niitä alertteja, erilaisia alertteja, notifikaatioita täältä. Löytyy se niin sanottu chatbotti, Inside Advisory, mistä kerroinkin tuossa, että voidaan kysellä, että mitkä ne myynnit on tänään tai muuta. Täällä on erilaisia chartteja, joita voidaan sitten niin kuin analysoida päivätasolla tai seurata päivätasolla erilaisia trendejä, myyntiä, mitä ikinä. Miten esimerkiksi tai kehittäjänä meidän vaikka datamäärää, miten se kasvaa ja niin poispäin. Eli tästä päästään suoraan myös sinne, tietenkin sinne applikaatioon, mutta tavallaan ei ole sitä tarvetta lähteä applikaation kautta hakemaan sitä, mitä täällä etsitään.
voidaan myös hyödyntää tämmöistä collaborationia, eli siellä sovelluksessa luoda tämmöisiä noutteja, jossa sitten, jotka tulee sitten erikseen tänne, päästään siitä sisällä siihen esimerkiksi applikaatioon, että eli tavallaan kohdistaa jollekin käyttäjille esimerkiksi missä meidän myynnit, miksi myynti on näin tai miksi joku on näin, tehdä tämmöisiä noutteja, jotka tulee sitten tänne omaksi sarakkeeksi. Jotenkin helpompi sitten lähteä sieltä hakemaan. Tai kollaboroida kollegoiden kanssa, asiakkaiden kanssa. Lyhyesti se, mihin koulutuksessakin tullaan, tosiaan me käydään, liikutaan enemmän täällä niin kuin SaaS-ympäristöissä ja tosiaan näiden uusien ominaisuuksien parissa ja lähdet myös ihan niin kuin tehdään sitä sovellustyötä täällä. Esimerkiksi nopea esimerkki, mitä tullaan tekemään, niin ihan että miten sovelluksia luodaan. Teen vaan tästä yhden esimerkiksi. Ja kun me lähdetään tekemään, niin sen sijassa on kaksi niin kun, mahdollisuutta. On lähteä täältä niin kun, AdDatan kautta, niin sanotun data managerin kautta tämä ylempi, ja sitten on tässä tämä perus skripti-editori, joka on esimerkiksi vaikka ClickViewllä tehnyt töitä enemmän, niin sieltä kautta myös lähtee liikenteeseen. Mä näytän nyt nopeasti demon vaan, että miten nopeasti tällä sensellä saadaan esimerkiksi niistä meidän omista Exceleistä tieto tänne sensen puolelle. Eli ihan vaan mä drag and droppaan tästä yhden Excelin, joka näköjään sieltä löytyy jo, mutta mä korvaan sen. Nyt se prosessoi sen Excelin dataan sieltä. Ja tosiaan mä täältä valitsen nämä Excelin välilehdet muutaman tuosta vaan nopeasti. Otan mukaan, siinä previewtä vähän näkyy. Luen nyt sen dataan sieltä sisälle. Olen nyt niin sanotusti käyttäjän roolissa tässä. Tietenkin jo jonkunlainen osaaminen löytyisi tähän senseen ja mä tiedän mitä mä teen. Eli nyt huomaatte ne mun Excelin välilehdet muuttuu tämmöiseksi palluroiksi ja tietenkin ne Excelin välilehdet ja se tieto pitäisi vielä yhdistää, joka on sitten, eikö niin sanon, enemmän sitä kehittäjän roolia, mutta täällä sense antaa kyllä erilaisia visareja mahdollisuuksia yhdistää se dataa tavallaan periaatteessa niin kuin tietämättä sen tarkemmin siitä, miten se asia tehdään, mutta täällä on esimerkiksi, kun mä annan recommendation tähän assosiointiin, niin tässä on preview, jota mä voin tarkistaa vielä läpi. Näitä me käydään sitten koulutuksessa tarkemmin läpi, mitä nämä on ja miten nämä toimii. Nopeasti vaan demonstroin tässä, että mä teen sen tiedon yhdistelyn ja mä lataan sen dataa, jotta mulla on se assosiatiivisuus tässä sitten voimassa sen jälkeen, kun lähdetään rakentamaan. Näin. Eli nyt se data on yhdistetty, luettu. Mä voisin tehdä tänne vielä, jatkaa täällä niin kuin voisin rakentaa ja muuttaa täällä tietoa, erilaisia mahdollisuuksia. Tosiaan, mitä käydään sitten koulutuksessa tarkemmin läpi, mutta luoda uusia kenttiä tai yhdistää kenttiä tai nimetä niitä ja näin poispäin voidaan myös tällä tasolla tehdä. Kun mä painan seuraavaksi, että haluan lähteä rakentamaan, niin sen se antaa sitten mulle jonkunlaisen niin kuin mahdollisuuksien jatkaa. Yksi on justiinsa nämä kysymykset tässä vaiheessa. Mä voin lähteä jo kyselemään liittyen siihen mun dataan asioita. Mä voin lähteä myös tämmöisen Discoverin kautta rakentamaan sitä, esimerkiksi niitä graafeja tai hakemaan sitä dataa. Tai sitten lähteä suoraan rakentamaan niitä siittejä.
Mutta nämä on ihan hyviä. Näitäkin käydään sitten tarkemmin tosiaan läpi näitä kysymyksiä. Eli tämä vaikka voidaan kysyä nyt, että mikä se tilanne on tänään myynnin suhteen tai jonkun minkä tahansa suhteen, tuotteiden suhteen. Tai sitten esimerkiksi nopeasti hyödyntää tätä sen kognitiivista moottoria ja lähteä generoimaan sitä dataa myöskin tämmöisen insightsin kautta. Että esimerkiksi niin kuin vähän testata, minkälaisia näkymiä se täältä mahtaisi löytää. Ilman mitään esirajauksia tai muita. Eli löytää täältä sitten erilaisia asioita, erilaisia graafeja luomulle, myynnit per nimi, myynnit per maa, kaupunki ja näin. Joita mä voin sitten valita mahdollisuuksien mukaan sinne mun tulevalle siitille. Ihan vaan pudottamalla näitä tai luomalla uuden siitin. Tämä on niin kuin nopea ja tehokas tapa lähteä liikkeelle. Tai mä voin tehdä esivalintoja täältä rajauksia näiden filtereiden kautta, kenttien kautta. Mä kun tuosta pudotin nyt sen niin sitten siitille tosiaan niin tuon yhden graafin, niin se löytyy sitten tosiaan sieltä, ja sitä voi lähteä sitten editoinnin kautta muokkaamaan sitten ihan tuomaan siihen lisää informaatiota tai nimeämään ja niin poispäin. Mutta edelleen täällä niin kuin drag and drop tyyppisesti voidaan lähteä rakentamaan asioita. Ja nämä on nyt niitä, mihin me keskitytään sitten siellä koulutuksessa tarkemmin. Näin. Palaan tähän esitykseen taas. Eli päästiin tähän tilanteeseen ja aiheeseen, eli ClickSensen koulutukset tieturilla. Ja tosiaan täällä on nyt sitten vielä tänä vuonna tulossa 22.–23.11. kahden päivän visualisointikoulutus, jossa juuri nämä, mitä demonstroin, siinä keskitytään tähän aiheeseen. Miten mä tuon sen datan, miten mä lähden sitä dataa muokkaamaan ja nopeasti päästään tekemään sitä sovellusta, mitä visualisointeja ja mitä lainalaisuuksia siellä on hyvä ottaa huomioon ja mitkä ne best practices on siihen visualisointiin, kun lähdetään tekemään. Se liittyy nimenomaan tähän ClickSensen visualisointiin. Toinen kurssi sitten tavallaan niin kuin jatkokurssina vielä tänä vuonna on tämä ClickSensen tietomallinnus, josta nyt en hirveästi demonstroinut, mutta liittyy enemmän siihen skriptiin. Edelleenkään sun ei tarvitse olla mikään koodari osallistuaksesi tähän tietomallinnuspuoleen, mutta se on enemmän niin kuin tämmöinen pääkäyttäjä kehittäjä, jos olet semmoisessa roolissa, että olet tuomassa eri lähteistä dataa ja haluat sitä kautta lähteä yhdistämään sitä dataa, mitä best practiceja siellä kannattaa ottaa huomioon, kun me yhdistetään dataa eri lähteistä, ja mitä sitten.